We missed one of you at Narcos, eh? An easy mistake to fix. Joo. Okei, mikä juttu tää oli? You will suffer for what you've done. Watch out. Ei tosta ollu ees vastusta. Okei, ja tää juttu on siis... Mä sanon, mä sen vielä ihan just. Muistaa näistä sitten niinku tyyliin seuraava kerran, kun pelaat, mitä on päässyt jo unohtunut, mutta eikä jotain biopi. If one can trust in Walk, trust has nothing to do with it. His thoughts cannot lie. Okei, mikä tää juttu on? Kuuntelet nyt mua. Ylivoima tässä. You look in poor health. Shall I take care of you? Nobody will take care of you like me. Oh.
like you whimper like a child, begging for me. Paljon näitä on tässä. Tässä on kaksi kapteenia vai? Once we kill you, we'll share your fate amongst us. Kolme! Your ranger friends are dead. Your family is dead. It's just you left. You and all these Uruk. Mitä jos mä lähtisin vaan vittu haneen? Se voisi toimia. My belly's rumbling for some slave meat. No se oli helppoa. Et nähny. Anna mun syödä mun pizza rauhassa, saatana. Yrättäjä, onks nää yrättäjä? Sehän meni oikein kivasti se. I wish knives could just accept their fight. Do what needs doing. Thanks a plenty, stranger. You gonna cry, huh? I'll give you something to cry about soon enough. Tää toimii näin! Vittu, toihan oli hyvä. Tää on siisti peli. Pystytkö mä tappaa noin yksitellen? No mä tulen huomaa. You should have drunk less grog and watched where you was going. It was them archers. All those bloody flaming arrows. They nearly burned down the camp. Get that slide. Get! I see you. Come on, be like a wounded, please. Hey! Hey! Uruk throw man's head over black gate? Man's body may be not attached. Läimästä vielä välissä. Mitä?
Aha! I hate the conditions here. It's supposed to be bad, because bad makes... Tää tämmönen tehtävä. I am in your debt. Thank you. Many thanks, Ranger. Et ole yhtään kovempaa voinut huutaa. Sämmäli siististä. Oikeesti, onks tää koko peli maailma vittu tulossa tänne? No Jeesus. Voi ajattelin, että mä pääsis ihan rauhassa vittu. Mis vittu mä olen menossa? Paljon niitä on! Toi yks muka oikeesti juoksee ollu joo. Oletko sä nyt ainoa siinä? Lopeta vittu mun seuraaminen! Mä oikeesti tiedä, koska tää on taulutettu. Kai se oli jossain alkuohjeessa.